lyhyesti kerron terveisiä tästä meidän Drone-farmi-hankkeesta, jota me pyöritetään MTECin kanssa. Kyseessä on siis tällainen tiedonvälityshanke ja meidän tavoitteena on nyt nimenomaan selvittää tällaisten raskaiden maatalousdronejen käytön mahdollisuuksia ja edellytyksiä maataloudessa eri kasveilla. Me ollaan aloitettu tämä hanke viime keväänä. Ollaan oltu mukana useissa eri tapahtumissa nimenomaan esittelemässä tätä teknologiaa, päästy paljon keskustelemaan viljelijöiden kanssa. Pidetty myös pari webinaaria. Syksyllä jatketaan niitä, eli meillä on nyt tässä joka torstai, joka kuukauden ensimmäinen torstai, niin jouluun asti sitten webinaareja. Tervetuloa niihin mukaan. Jos ihan lyhyesti niin kuin siitä, mitä drone-teknologiasta nyt ylipäätään ajatellaan maataloudesta, niin se on varmaan semmoinen tietynlainen uusi murros, joka nyt tässä on tulossa lähivuosina. Ja tietysti kovasti odotetaan, että lainsäädäntö ehkä mahdollistaisi nyt vielä niin kuin enemmän. Ja sanotaan meidän niin kuin lupaprosessit Suomessa erityisesti sit niin kuin mahdollistaisi tällaisten laitteiden käytön. Se, mitä me ollaan tässä nyt kesän aikana myös, meillä on viljelijöiltä kyselty näistä tällaisista niin kuin ajatuksista, mitä niin kuin nähdään mahdollisuuksia. Toisaalta myös niin kuin se, että minkälainen se semmoinen niin kuin asennemaailma on, niin se muuttuu kyllä kovaa vauhtia. Eli viljelijät on tosi kiinnostuneet tästä uudesta teknologiasta ja todella paljon tulee kysymyksiä tämän niin kuin käytön mahdollisuuksista. Tällä hetkellä, jos ajatellaan, että miten viljelijät hyödyntää drone-teknologiaa, niin se on lähinnä nyt ehkä semmoiseen niin kuin havainnointiin ja tarkkailuun. Toki kun me puhutaan semmoisista ehkä niin kuin kuvausdroneista nyt sitten enemmän. Mutta sitten kun me päästään näihin työdroneihin, niin esimerkiksi metsäpuolella on jo lähdetty kyllä hyvin liikenteeseen siellä niin kuin lannoituksen puolelle, että vuorilannoituksia tehdään jo jonkin verran ja siellä se kiinnostus kasvaa myös kovaa vauhtia. Maatalouspuolella näitä sitten on käytetty nyt vielä hieman vähemmän, mutta tosiaan lannoituskäyttö on jo tällä hetkellä sallittu. Ja niin kuin Susanna sanoi, niin sitä kovasti odotetaan, että myöskin tämä kasvinsuojelu tulisi sitten osaksi toimintaa. Tänä kesänä, niin kuin nyt tässä on jo puhuttu, että on paljon satanut, niin sade on tehnyt kiusaa pitkin kasvukautta, niin moni viljelijä on nähnyt myöskin sen mahdollisuutena tietyllä lailla, että päästään niin kuin sieltä kumipyöriltä ylös ja päästäisiin tekemään niitä kasvinsuojelutoimenpiteitä dronen avulla, että se kyllä merkittävästi sitten niin kuin lisää sitä aikaikkunaa, mitä pystyisi esimerkiksi näitä ruiskutustoimenpiteitä sitten tekemään. Sen lisäksi täsmäkasvinsuojelu on semmoinen, mitä kovasti odotetaan, että ehkä nämä niin kuin semmoisina kärkinä täsmäkasvinsuojelu ja sitten tosiaan se ikään kuin sääoloista riippumatonta työtä siellä pellolla, niin sitä kovasti odotetaan. Tästä teknologiasta nyt sitten kertoo Hakojärven Mikko tarkemmin. Ja tuutte tosiaan tämän päivän aikana niin kuin näkemään tuossa nyt onneksi myös niin kuin lentonäytöksen, että se kyllä avaa silmiä. Että siitä tulee semmoinen omanlaisensa fiilis kyllä, kun tämä pärähtää käyntiin. Että moni tuolla noin niin kuin lentonäytöksessä kesällä totesi, että tämähän onkin oikeasti työkone. Eli enää ei puhuta mistään semmoisesta lelusta, vaan teknologiasta, joka mahdollistaa kyllä sitten sen, että paljon paremmin pystyy käyttämään myöskin sitä dataa, mitä ehkä kerätään niin kuin muilla laitteilla, mitä sitä niin kuin jo on olemassa, ja sitten niiden perusteella tekemään niitä toimenpidesuunnittelua, ja sitten yhä edelleen niin tällä sitä teknologiaa hyödyntäen niin päästään hyviin tuloksiin. Tässä varmaan lyhyesti hankkeesta nyt siinä mielessä, että oikeastaan muistutan vaan tai kannustan teitä, tuossa on QR-koodi, minkä olen laittanut tuohon dronen eteen, niin me kaivattaisiin edelleen niitä teidän näkemyksiä siitä, että missä kaikkialla teidän mielestä niin tätä pystyy niin kuin dronea käyttämään, minkälaista tietoa tarvitsisitte, että tosiaan nyt syksyn aikana näissä webinaareissa jaetaan niin kuin jo eri osa-alueista tietoa, mutta myöskin sitten haetaan tietenkin sellaista lisätietoa, mitä kaipaisitte. Tässä lyhyesti ehkä annan nyt sitten Mikolle puheenvuoron tästä eteenpäin. Kiitos. No niin, hyvää päivää munkin puolesta teille kaikille ja tervetuloa omalta osaltani tähän tilaisuuteen ja kiitos Ullalle hyvästä alustuksesta. Tästä on helppo jatkaa teknologian kanssa. Jos otetaan ensin tämän päivän sääolot tai tämän viime viikkojen sääolot, niin on yksi esimerkki siitä, minkä takia nämä dronet varmasti kiinnostaa.
tiettyihin asioihin. Eli maan kantokyky ei aina silloin ole sellainen kuin sen pitäisi olla, kun kasvilla on tarve jollekin asialle. Oli se nyt sitten kasvinsuojelua tai lannoitusta. Näitä asioita ne käy pääsääntöisesti tuolla kasvukauden aikana on, sitten niin kuin kylvötapahtuman jälkeen. Ja tuolla niin kuin teknologiapuolelta, jos ajatellaan näitä kantokyvyn tai kosteiden olojen aiheuttamia haasteita, niin teknologian kanssa ollaan droneissa siinä vaiheessa, että nämä isommatkin laitteet ollaan saatu sille kypsyystasolle, että ne pystyy autonomisesti suorittamaan asioita ja sillä pystytään vastaavasti taas tekemään asioita vähän eri lailla kuin aikaisemmin. Ja jos ajatellaan nyt sitten vaikka ihan mikä tahansa kasvi, sokerijuurikkaan ympärillä ollaan tänään koolla, mutta yhtä lailla muillakin kasveilla on tarve ravinteille, kasvinsuojelutoimenpiteille kasvukauden aikana, niin tämä tulee olemaan yksi teknologia, mikä tarjoaa ihan ennennäkemättömiä mahdollisuuksia sen työn toteuttamiseen sen kasvin tarpeiden mukaisesti, eikä niinkään olosuhteiden sanelemana. Toki valitettavasti korjuutöihin näistä ei hirveästi apua tällä hetkellä vielä ole sen verran. Kevyistä laitteista on kyse, mutta sanotaan, että kylvöstä, istutuksesta sinne sadon korjuuseen, niin ne tarjoaa varmasti sellaisen vaihtoehdon, joka tuo uudenlaista ketteryyttä siihen toteutukseen. Tarkoittaa sitä, että kun tarve tulee, olosuhteet niin sanoo, niin pystytään tekemään se kasvinsuojelu tai sitten lannoitus sen kasvukauden olosuhteiden mukaan. Ja se antaa tavallaan uuden mahdollisuuden säätää sitten niitä panoksia, mitä viljelyssä käytetään. Ja meillä on tänään tämän hankkeen myötä esillä nämä asiat muutenkin. Tänään me ollaan tuotu toi X-hanke P100 Pro esille tuohon. Siihen toki tulkaa tutustumaan sen mukaan, kun ehditetään päivän mittaan. Se on koko päivän tässä näytillä. Ja Pirkka tuossa lennättää vähän vastaavanlaista eri valmistajan laitetta sitten tuossa myöhemmin tänään. Mutta oikeastaan tästä, millä tapaa nämä kaksi eri laitetta poikkeaa, niin pieniä mekaanisia eroja on. Molemmilla laitteilla pystyy tekemään samoja asioita. Tässä ehkä erona se, että tuossa maassa on tuo nestemäisten aineiden käsittelyyksikkö ja drone-yksikkö sitten asennetaan tuohon piikakahvoilla tuohon päälle, että vaihtuu tavallaan aineesta toiseen tai ainetyypistä toiseen hyvinkin ketterästi. Ja näillä tyypillisesti tuollainen noin 10 minuuttia on lentoaika täydellä lastilla, vähän riippuen laitteen merkistömallista. Ja se tarkoittaa sitä, että tällaisilla kun tehdään töitä, niin silloin ei enää istuta sitä hytissä, vaan tarkkaillaan operaatiota pellon reunalta ja varaudutaan siihen, että laite tulee palaa kotiin ja hakee lisää akkua tai lisää levitettävää ainetta. Mutta tämä tulee mahdollistaa paljon asioita. Kasvinsuojeluasiat, niin kuin tuossa Ulla jo viittasinkin, on vielä valitettavasti kiellettyjen listalla Suomen oloissa, niin kuin valtaosassa EU-maista muutenkin, mutta tosin se tutkimustarkoituksiin saa hakea poikkeuslupaa. Ja näin mekin ollaan jo tehty ja otellaan päätöstä, että päästäisiin vielä sitten tämän vuoden puolella kokeilemaan sitten tätä kyseistä laitetta sitten kasvinsuojelutoimissa. Mutta katsotaan, se on luvan saamista kiinni se. Mun osalta ei oikeastaan tämän pidempiä puheita. Toivottavasti viihdytte ja tulkaahan tutustumaan lähemmäs tähän teknologiaan. Kiitoksia mun puolesta ja pidetään varmaan rekan mittainen tauko.